Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tänään me tultiin Malmille jatkamaan yhteen semmoiseen kohteeseen, missä joitain viikkoja tai kuukausia sitten, tässä kuitenkin nyt kevään ja kesän mittaan oltiin, mutta sinne jäi niin paljon tekemistä vielä, että mennään tänään sinne jatkamaan. Meitä pitäisi tänään olla 3 tulossa ja tänään on ihan hullun kuuma ilma. En tiedä paljonko on asteita, mutta aurinko paistaa ihan täydeltä taivaalta ja todella lämmin, siis todella kuuma. Ja nyt on varoitettu, että nyt pitää aurinkorasvoilla suojautua ja peittää päätä, ettei tule auringonpistosta ja suojautua muutenkin. Eli nyt on todella lämmin ilma, mutta me mennään tuonne metsän siimekseen, jos siellä olisi vähän viileämpi. Mä lähdin tänään niin vauhdilla liikenteeseen, että roskapihdit unohtuu, että tämmönen roskatalkoo järjestäjä sitten tällä kertaa. Taitaa muuten olla ensimmäinen kerta vuosien varrella koskaan, että unohtuu pihdit kotiin, mutta näin tuli vauhdikas lähtö tänään, että näin kävi. Ei se mitään. Mennään semmoiseen paikkaan, että siellä riittää noukittavaa ilman pihtejäkin, niin kyllä tää tästä. Hei, sitten vielä haluaisin sanoa lämpimät kiitokset kaikille teille, jotka olette tilannut Roskaprinsessan somekanavia ja erityisesti täällä YouTubessa haluaisin kasvattaa seuraajamäärää, olisin kovin kiitollinen, jos ottaisit kanavan tilauksen. Ei maksa mitään ja onnistuu ihan siitä tämän videon alta siitä tilaan nappulasta, ihan eikä tarvitse luoda mitään erillisiä tunnuksia. Jos on Gmailin salasanat ja käyttäjätunnukset, niin ihan niillä samoilla pääsee sitten kirjautumaan YouTubeenkin, että pääsee tykkäilemään videosta ja tilaamaan näitä videoita ja jakamaan näitä ja kommentoimaan, niin olisin tosi kiitollinen. Mutta niin, mentäisikö me näillä alkusanoilla nyt tähän kuumaan päivään? Katsotaan kauanko me jaksataan tuolla duunata. Musta tuntuu, että mä oon tästä ihan pelkästä tästä matkasta jo tää tapaamispaikalle ihan naatti, mutta ehkäpä se roskankeruu into ja jaksaminen tuolla metsäsiimeksessä sitten taas iskee päälle, niin, mutta nyt on tosi helteinen, tosi kuumat ilmat, ei jaksaisi oikein muuta kuin olla, mutta näin me nyt tänään ollaan 3 hengen voimin menossa, joten katsotaan mitä tästä tulee ja jatketaan, kunhan päästään tuonne maastoon, niin kiva kun oot taas mukana. Nähdään pian. No niin, me ollaan vasta menossa nyt 3 hengen voimin tuonne tämän päivän talkoopaikalle, mutta ihan pakko oli pysähtyä. Eli me ollaan Malmilla, täällä Malmin lentokentän ympäristössä. Ja täällä oli, oottakas, on tää hei varmaan illakko, koska tässä on tosi voimakas, oottakaa. On tää varmaan illakko. Siis siinä on ihan mielettömän voimakas tuoksu, aivan mielettömän hyvä tuoksu. Kattokaapa, toivottavasti näkyy siihen kameraan. Eli nämä näkyy ihan tonne kadulle. Ja mä tulin katsoa, että mitä ihania kukkia, siis ihana väriä. Ja tästä nyt tuoksusta, koska tässä on tosi voimakas tuoksu. Mä sanon kohta talkookavereillekin, että tulevat tuoksuttelemaan, niin on tää varmaan illakko. En ole vaan koskaan tiennyt, että ne voi kasvaa tämmöisiksi metrin korkuisiksi. Itse on nähnyt pienempiä, mutta siellä on muuten joku pörjäinen siinä asialla myöskin tuolla menee. Mutta kattokaa. Voi toivottavasti tämä tarkentaisi nyt. Aivan mielettömän ihani. Ehkä vähän alkaa olla tälleen niin kuin ohi ylikukkineita, mutta vielä niitä on täällä kukassakin. Ja tosi voimakas tuoksu. Sanon kohta talkookavereille, että tulevat nuuskimaan. Kattokaa miten ihana. Toivottavasti kukaan ei katkaise näitä täältä, kun on niin kauneita ja niin hyvä tuoksusia. Mutta sitten kuvataan vähän. Ai niin, nyt saakin näyttää talkookavereita, koska sain luvan, että ei haittaa vaikka näkyy videolla, niin nyt sitten ihan heidän luvallaan kuvailen tässä. Eli meillä on täällä roskapihdit, paitsi minulla. ja siinä on talkookaverit. Sanokaa hei! ja roskapihdit ja roskapussit ja Kotivarasto Oyn meille sponssaamat tämmöiset suojasäärystimet, tai mitä nämä on, nilkkasäärystimiä. Eli suojaa punkeilta ja suojaa tuolla maastossa nilkkoja muutenkin, niin oikein näissä hommissa meille enemmän kuin passelit.
niin tosi hyvät. Kiitos Kotivarasto. Ja sitten meillä on tosiaan useampia näitä työhanskasponsseja ollut. Niistä kerroinkin tuossa jollain aikaisemmalla videolla, mutta mä vielä näytän näitä illakoita. Ja palataan tuossa talkookavereiden kanssa myöhemmin asiaan. Oli vähän puhetta, että voisi vaikka vähän haastatella heitä ja kysellä, että mikä heitä näissä hommissa kiinnostaa. Niin, palataan siihen tuolla sitten, kun päästään tonne talkoopaikalle, mutta nyt mä näytän vielä kerran, kun nämä on niin, sanoinko mä jo, että nämä on niin ihania ja nämä tuoksuu aivan ihanilta ja toi väri on jotain aivan uskomatonta. Näin hienoja. Mutta me jatketaan nyt matkaa tästä ja palataan taas tuolla edessäpäin sitten asiaan. No niin, meillä on talkoot täällä hyvässä vauhdissa ja bussit on puolillaan ja vitsi kun täällä on niin kuin lämmin, mutta hyttyset syö aivan hirveästi meitä. Ihan siis todella varsinkin mun kimpussa nämä on aivan hurjana, että me ei ehkä tänään nyt ihan hirveän myöhään täällä olla. Mutta hei, nyt talkookaverit lupas antaa tässä vähän niin kuin haastattelua tälle kerralle ja onpa kiva, että saadaan muitakin ääneen kuin vaan meikäläistä, niin aloitetaan täältä ekasta talkookaverista ja katsotaan, miten mä onnistun nyt sitten sihtaamaan, kun ei nämä henkilöhaastattelut ei ole tälleen niin kuin tällä laitteella ihan tätä vahvinta leipälajia. Mutta aloitetaan haastattelusta. Siis vähän zoomaillaan, että mitä meillä on tässä meidän roskapusseissakin nyt ehtinyt kertyä jonkun ajan sisällä tässä, niin aloitetaan täältä päin ja noin mä alan zoomailemaan. Kukas olet ja miksi olet hyttysten syötävänä täällä roskatalkoissa? Mä olen Hanna ja mua ei oikeasti hyttyset kauheasti syönyt, mutta nyt ne vaan jotenkin iski, kun tähän istahdin. Mä oon aika harvoin ollut täällä mukana, mutta yritän parantaa tapani. Ihan mahtavaa, että oot mukana ja toivottavasti tuut useamminkin. Hanna, kerro vielä tarkemmin, että mikä sut on saanut aikoinaan lähtemään, kuinka kauan oot ollut hommissa mukana ja mikä sut on saanut silloin alualkuja lähtemään tämmöisiin roskatalkoon ja ympäristöhommiin? En nyt ihan kyllä osaa sanoa vuotta, mutta mä oon ollut liian harvoin tosiaan. Tämä on ehkä mun joku tyyli 4. tai 5. kerta, mutta oon niin kuin ekan kerran ollut 2-3 vuotta sitten luultavasti. Ja mun äiti oli siis alun perin tässä. Hytty, niitä riittää kameran molemmilla puolella. Niin äiti oli alun perin siis tässä ryhmässä. Ja sitten mä jotenkin innostuin ja ensin olin niin kuin meidän äidin kanssa mukana yhden kerran ja sitten jätin äidin matkastani ja tulin yksin. Ja välillä on äiti tainnut olla ihan ilman suokin sitten taas täällä, että niinkin päin, joskus ainakin. Joo, äidin roskapihtejä lainaan. No niin, siinä zoomaamme. Noin, hyvä juttu. Ne on muuten tuommoiset lyhyet versiot, noista on pidempiäkin niin olemassa. Semmoiset, mitkä esimerkiksi mulla on niitä ekstrapihtejä, mitä mä tarvittaessa lainaan, niin näen, että ne on selkeästi pidempiä kuin näitä. Sama malli, mutta tää on tää lyhyt niin kuin lastenmalli. Tämä on lastenmalli. Koska no mun mielestä toi näyttäisi lasten pituudelta. Koska mun mielestä mä aikaisemmin äidit lainannut on ollut pidemmät. Juu, noit on pidempänä ja mullakin on ekstra pidemmät. Meillä meni vähän tällä tavalla. Tämä on tämmöistä spontaania, kattokaa henkilöhaastattelua, että eksytään aiheesta, mutta ei se ole niin vaarallista ollenkaan. Mutta joo, mä voin joku kerta ottaa vaikka ne pidemmät, niin saat verrata ja huomaat sitten, että miten iso pituusero niillä on. Mun mielestä toi näyttää sitten niin kuin lastenmallilta. Mutta ei anneta sen häiritä. Hei, haluaisitko Hanna näyttää vähän, että mitä siellä sun löytöjen pussissa on. Meillä on siis täällä niin kuin sekajätettä, tämmöistä ihan ei-kuvaamisen arvosta kaikkea sekalaista, ne laitettu tänne sekajätepussiin, hyvin paljon muovia, mutta sitten näitä kuvattavia erikoisuuksia. Ja Hanna on tänään erikoistunut Ingmanin sulatejuustopurkkien kanssa. Tämä on vuodelta 1998, tai siis parastainen päivä. Tämä on 1996 ja tämä on 1996. Siis kaikkein eniten mä tykkään näissä roskaretkissä siitä, että kun löytyy tämmöisiä niin kuin vanhoja niin kuin elintarvikepakkauksia. Aivan. Ja tästä vielä niin kuin näkee, että mitä tässä on ollut ja päivämäärä, se on tosi kiva. Eli tää on niin kuin aika vanhaa. En söisi enää, jos olisi ollut vielä sisukset. Aivan. Sitten kengän pohjat, hirveän tarpeellisia aina ylimääräiset. Joo. Ja sitten näillä. Jaa, kyllä suomalaisten jäljiltä löytyy Alkon korkea. Niitä on varmaan täällä kaikkien meidän pusseissa. Joo. Valintataloon. Tää nyt on vähän riekallinen. Nyt kuuluu mutta käkki. Nyt hei, joo. Keskeyttää sen verran. Me on
Hanna oli tänä kesänä kuullut jo käen kukuntaa. Kokeillaanpa tarttuuko Ei nauhalle. Ei ehkä kyllä, se kuuluu niin kaukaa, mutta käen kukuntaa kuuluu. Ja nyt on ensimmäinen kerta tälle kesälle, kun itse kuulen käen kukuntaa. Mutta siinä oli vanha valintatalon pussi oli siinä. No. Sitten tällaista, en osaa sanoa mitä tässä on. Ehkä hernekeittoa ollut, mutta joku on sen imassut tuolta tai tosta. Mutta ihan niinku suht ehjä. Sitten mihinkä mä jemmasin, kun mulla oli tässä. Oho, onpa hieno. Se on kuule Arabiaa. Se on oikein Arabian astia. Ei ole piikkuleimalla. Ja ehjä. Onko se ihan ehjä? Se on kuule huomenna aamiaismurot vetäsen. Oikeasti. Vau. Ihan mahtava löytö. Koska yleensähän me löydetään paljon keramiikkaa, mutta ne on ymmärrettävästi yleensä rikkinäistä keramiikkaa, että harvoin ei juuri koskaan löydy ehjää. Joo, sitten fairipullo. Wow. Vielä enemmän säihkyvään, mitä se lukee? Vielä enemmän säihkyvän puhtaita astioita. Tämä ei ole esimerkki puhtaista astiasta, mutta kattokaa miten pieni se on. Eli tämä on ihan tämmöinen 15 senttinen ehkä kooltaan. Et ei varmaan ole nykyään myynnissäkään noin pikkusia pulloja. Eli tämä ei, mä en tiedä miten se näkyy tähän kameraan, mutta tämä ei ole semmoinen iso fairipullo, mitä joskus oli niitä pyöreitä fairipulloja. Tämä on ihan tämmöinen niin kuin minikokoinen. Joo. Ja sillä välin kun Hanna, vielä löytyi. Tämä oli siis, kun mä toivoin ennen tätä roskaretkeä tänään, että löytyisi vanha tommonen jogurttipurkki. Niin tää on joku jogurtti tai viilipurkki, vaan riekalle, mutta olen aika iloinen tästä. Mutta hieno sellainen. Joo, ruiskaunokkeja. Joo, just niin. Vielä hyviä löytöjä. Kokonainen kun löytyisi vielä. Niin aivan, no katsotaan mitä meillä tässä tulee. Hanna voi siinä vielä kaivella löytöjä, mutta toi oli ihan mahtava toi Arabian ehjä astia. Ehjä astioita me ei kyllä koskaan löydetä, ne on aina rikkinäisiä mitä löytyy. Mutta katsotaan mitä. Joo, ei ole nyt kauhean mielenkiintoista nyt vielä. Ei ollut muuta. Joo, ja sitten tuossa oli nuo sekaroskat. Ja sitten täällä on mun jätesäkkiä tosiaan täynnä muovia ja ei mitään mielenkiintoista kuvattavaa siellä. No sitten, mitäs täältä löytyi joku, niin tää oli tää Malmin, anteeksi, mä vähän heilutan tätä kameraa, heilukaa mukana siinä, Malmin kala. Malmin kalan muovikassi. Sitten löytyy tuollaiset rikkaruohopihdit. En tiedä näkyykö se nyt siihen kameraan, mutta tommoset. Sitten löytyi. Vitsikö me mennään kaatuu kaikkiin näihin juurakoihin. Suomalainen ruislimppu. Tommonen löytyy. En saa ihan nyt selvää enää, minkä firmaa, mutta suomalainen ruislimppu, niin siinä kuitenkin lukee. Ja sitten oli vielä tämmönen, mistä en ihan kunnolla saanut selvää, että tämä oli tämmöinen OYA Marshan AB Helsinki. Ja tämän laadun tunnus, tai eikö minkä laadun tunnus, mutta en tiedä mikä toi nyt on ollut. Ja sitten mulla on oikeastaan täällä vaan tätä kierrätyslasia ja metallia. Ja piti sanomani sitä, että toi ryhmä, mihin Hanna tuossa haastattelussaan viittasi, niin on siis Malmin seutu siistiksi roskista, että siellä ryhmässä me on niin kuin tavattu ja kohdattu ja näitä hommia ruvettu sitten kimpassa tekemään. No sitten tässä olisi toinen meidän ryhmäläinen, eli tässä olisi Anne. Moi. Niin Anne, kerro jotain, että kuinka kauan olet ollut ryhmässä mukana? Olen ollut 4 vai 5 vuotta, mutta aika kauan jo. Kyllä ainakin sen verran jo, ehkä pidempäänkin. Joo. Ja Annehan on meillä sekä roskatalkoissa että sitten noissa meidän vieraslajitalkoissa, kun kitketään jättipalseja. Mitäs olikaan muuten, onko Hanna ollut vieraslajitalkoissa mukana? on ollut kerran. Niin kerran, no niin, eli sillä tavalla ollaan, niin kuin kaikki tehdään näitä kaikkia hommia. No mikä Anne, sut on saanut vuodesta toiseen tulemaan mukaan? Tähän vaan jäi jotenkin koukku, että saa luonnosta niin kaikkein
vaarallisempaa on vähän vaaratommakin roskaa pois ja sitten tekee hienoja vanhoja löytöjä. Kaatopaikkoja. Aivan. Hei, vanhoista löydöistä puheen ollen, niin mikä on, Anne, ollut sun hienoin löytö, mitä sä oot näiden vuosien aikana roskatalkoissa löytänyt? Ihan ensimmäinen tämän levyinen semmoinen, missä oli kyllä semmoinen vanha lääkepurkki todennäköisesti. Oliko se semmoista ruskeata lassia? Joo, niitä löytöjähän me tehdään paljon täältä vanhoista maastokaatiksista ja muista. Onko tänään sulla ollut mitään hienoja löytöjä? No, tässä olisi Kari Grandi, kaikkien hienoisten sankari. Ja se on siis jostain 90-luvulta katsottiin päiväyksistä, että ehkä tai ei voi tietää. Ja sitten siellä on paljon lasia. Mikä tämä täällä? Aha. Lasia ja jonkun verran metallia. Tämä oli aika hieno löytö. Toi oli hieno löytö, joo. Eli saaks mä näyttää tuohon kameralle lähemmäs? Eli Anne löysi tämmöisen, onko tämä nyt sitten ollut joku vyönsölki tai mikä tämä on? Tämmöinen tässä lukee Vega Original. Tosi hieno tämmöinen. En tiedä nyt onnistuuko se, kun yleensä mulla ei tämä sihtaaminen osu ollenkaan. Hyttönenkin haluaa tulla samaan kuvaan, mutta laitetaan se nyt vaikka tohon, niin jos se siitä jotenkin onnistuisi nyt se kuvaaminen, niin tommonen hieno löytö tuli tällä kertaa. Ja sitten muuten täällä on niinku tämmöistä ei kierrätyskelpoista lasia ja sitten just muovia ja kaikkea tuommoista sekalaista, mitä nyt on löytynyt. Mutta palataanpa sen verran vielä Hannan pariin, että onnistuuko siitä? Katsotaan, että mä saisin suurin piirtein Hannan kuvaan, niin mikä sulla, Hanna, on ollut tähän asti kaikkein paras löytö? Onko joku mieleenpainuvin löytö ollut? On. Mä kehystin sen seinälle kotiin, laitoin taulun kehyksiin, kun se oli niin kaunis. Siis karkkipussi, aakkoset, karkkipussi varmaan kuin Fatserin, ehkä. Ja siis siinä oli parastainen päiväys 96. Ja se pussi oli ihan siis se oli niin hyvä kuntoinen, se oli maan alla pikkasen. Se oli, kun sitä vähän pesasi, niin se oli ihan niin kuin, se pussi oli yhtä hyvässä kunnossa kuin, kaupassa karkkihyllyllä. Kertoo siitä, että muovi ei maadu. Älkää heittäkö muovia maahan. Heittäkää roskiin. Sitten toinen mulla on ikkunalaudalla tuossa keittiössä kukkaruukkuna semmoinen, maljakkona semmoinen lasinen pullo, missä lukee, että siinä lukee siis semmoisella tai semmoisella, en osaa selittää. Siinä lukee, että ei palautusoikeutta tai ei lunasteta takaisin. Joo, mä muistan semmoinen läpinäkyvä kirkas lasipullo. Niitä on löytynyt paljon. Joo, niissä on se teksti semmoisella kohokuviolla, että ei osteta takaisin tai jotenkin näin. Se on niin ihana ja se muistuttaa mua aina tästä roskarista. Oi, ihanaa. Kiva, kun oot saanut hyviä löytöjä. Ja mä muistan todella sen, oliko se nyt sirkusaakkospuussi tai mikä aakkospussi, mutta Hanna oli tosi hienosti laittanut sen silloin kehyksiä. Mä muistan, sä olit tehnyt siitä jonkun somepäivityksen ja mä katsoin silloin sitä. Ja silloin mä ajattelin, että vitsi, hyvä idea ja on itsekin löytänyt niitä, mutta ne on ehkä, ei ole ollut niin hyvässä kunnossa, että ne on ollut vähän kehnommassa, kuluneemmassa kunnossa, niin en ole viittänyt kehystää, mutta se oli loistava idea ja näin voi miettiä, että mitä kaikkea voi löytyä maastosta ja mitä niistä sitten voi tehdä. Mutta nyt tällä kertaa Hanna tosiaan saa ihan käyttötavarakseen. Tämä on, kaivan vielä vitsikko näitä hyttösiä ihan hirveästi täällä, mutta tämä oli aivan uskomattoman hieno nyt mä vielä hajotan, mä en uskalla koskea tähän kohta enää ollenkaan. Tämä on ihan arabian ja ehjä tämmöinen astia. Näitä ehjiä ei löydy koskaan, koska ei ennen ole heitetty ehjiä astioita pois. Että ne on niitä rikkoontuneita, mitä on työnnetty tuonne maastokaatiksiin, mutta ei kyllä ehjiä. Se on äärimmäisen harvinainen löytö. Hyvä sulle, onnen tyttö. Hei, ja sitten on tosiaan täällä, kuten Hanna sanoikin tuossa, että älkää heittäkö muovia maastoon, niin todella älkää tehkö niin, koska me kaivetaan aivan järkyttävät määrät hyväkuntoista muovia. Nämä mä nyt tässä jo näytinkin. Eli nämä vaan hajoaa tämmöiseksi mikromuovisilpuksi sitten tuolla maan alla. Ja niin nämä meidän tämän päivänkin löydöt on
sieltä kaivettu. En nyt oikein saa täältä paremmin niitä näkyviä, mutta yritän zoomata tuonne pussiin sisään. Eli muovi ei maadu. Se rikkoontuu tuommoiseksi pieneksi mikromuoviksi ja jää sinne sitten ekosysteemiä saastuttamaan. Hyi olkoon, miettikää tämmöiset. Mutta nyt tämä on hyvä, että me saadaan nämä nyt täältä pois. Ja nyt me jatketaan matkaa, koska hyttyset syö meidät muuten hengiltä tästä. Kiitos Hanna ja Anne kommenteista. Otetaanko vielä yhteiskuvaa? Näin, hyvä, matka jatkuu. No niin, moi taas. Nyt meillä on talkoot päättyneet ja katsokaapa tästä meidän kokonaissaalista. Eli meillä on 3 säkillistä tuommoista sekaroskaa, sekajätettä, 3 kassillista. Sitten tuolla on 3 kassillista ihan, siis miettikää kierrätyskelpoista lasia, eli kierrätyslasia ja kaikenlaista mitä nyt metallia onkaan, niin noin 3 valkoista pussia tuolla. No, sitten kun me oltiin tämmöisellä retroalueella, niin täällähän on nyt sitten kaikkea. Eli täällä on K-kaupan pussia, siellä K-kaupan väiskin naamasta puolet. Sitten täällä on joku K-valinta E-Andeliin. Enpä tiedä missä tommonenkin kauppa joskus ollut, mutta siellä se on ollut vuosikymmenet joka tapauksessa erittäin hyvässä kunnossa. Siis tää on järkyttävää, miten hyvin toi muovi säilyy tuolla maan alla. Sitten on siljalainen pussi. Valintatalon kasseja oli useampiakin. Tuolla oli toi suomalainen ruisleipä. Sitten tuolla on vähän huonommin näkyy, tuossa on löytynyt parempi kuntoisiakin, mutta tuolla on Malmin kalan pussi. Se on ollut joskus semmoinen liike, mikä on aikoinaan Malmilla ollut. No sitten on tommonen Tukon muovipussi, siis todella hyvin säilynyt. Toihan on tosta puhtaalta osalta ihan niin kuin se olisi justi jostain kaupasta haettu, eli todella hyvä kuntoinen. Sitten on joku tuo porkkanapussi, OK, mikähän tuo OK mahtaa olla. Mutta sitten on näitä muita löytöjä, eli tosiaan täällä on vielä ehiä lasipulloja löytyy näin paljon. Niistä osa lähtee nyt sitten ainakin niitä alkokavereiden matkaan. Sitten oli jostain kumman syystä löytyi Ikean kahvimuki. Tää nyt ei ollut tämän kummempi retrolöytö ja se on sitä paitsi rikki. Mutta sitten oli tämmönen tosi vanha jonkun tämmöisen kaatimen nokkaosio ja sitten hyvin kaunista tämmöistä kukkakuviota. En tiedä tarkentuuko, mutta tuommoisista vanhoista astioista selvästi. Alkon korkea oli ihan älyttömästi tuolla lasikasseissa ja sitten on näitä, mitä me vähän näytettiinkin. Sitten tuossa on tosi vanha, ei kyllä kuulu luontoon tämäkään. Vanha paristo, tosi vanha paristo. Bertrix. Joo. No sitten, sitten tommosen mä löysin. Mulla lähtee tältä päivältä mukaan tämmönen Arabian piippuleimalla tämmönen, on siis ihan aivan rikkiä monessa kohtaa, mutta muistoesineenä ihan rikkinäinen on kyllä, mutta lähtee kuitenkin mukaan. Sitten tuossa oli toi talkookaverin Arabian ehjä aamiaisastia. Oho, sieltä lähtee nyt jutut karkuun. Eli sitten löytyi tämmönen Jane Hellenin vanha huulipuna. Sitten tuossa oli toi hieno, se olkoon nyt vyönsolki tai mikä toi mahtaa olla. Kertokaa joku, että mikä tommonen Vega Original on. Sitten tää on ihan, tää on muovi. Söpö tommonen. Mitäs muuta? En mä tiedä, onko näistä nyt sen kummempaa sanomista. Tää on aika tyypillistä tuolta vanhoilta maastokaatisalueilta löytynyttä tavaraa, mutta jokaiselle siitä nyt jotain jäi mukaan kuitenkin vietäväksi tältä päivältä. Ja hirveä määrä roskaa, eli tää kaikki saatiin nyt pois tuolta luonnosta, minne se ei kuulu. Niin
No niin, meillä tuli tuohon keskeytys, kun ohikulkija tuli ihmettelemään meidän saalista ja näin, mutta tosiaan niin tämän näköinen on tämä meidän tämän päivän saalis, missä lähti jo äsken, meidän lähtee tuulen mukana lentoonkin muovikassit ja muut, mutta valtava määrä saatiin tuolta maastosta taas pois ja saadaan roskat roskikseen ja luonnonvarat kiertoon, sieltä lasipullot ja metallit kiertoon ja tulee vähän tätä paikallishistoriaakin tosiaan ihmeteltyä tässä samalla, mutta niin talkookaverilla oli Hannalla oli jotakin, mitä hän halusi vielä nostaa niin kuin tämän päivän löydöistään esiin, niin mitä sä haluaisit, Hanna, kertoa, mitä sulla oli mielessä näistä? Kuule ihan vaan omat suosikit. Omat suosikit, no. Mun suosikki oli näistä Annen löydöistä ensinnäkin tämä Grandi. Tämä löydettiin siis päivämäärä, tämä oli parastainen päivä 2002. Eli 23 vuotta on säilynyt, siis 23 vuotta on säilynyt noin hyvässä kunnossa niin, tommonen pakkaus. Niin, ja muovipilli. Ja muovipillikin myös siellä, kyllä. Ja sitten mä tykkäsin myös tästä tosiaan tää. Se oli hieno. Se taisi vissiin vähän tuolla pussissa mennä vähän rikki, koska niin, siinä on joku osa. Joo, se on semmoista se tavara. Mä olin kattovinani, että tää liittyisi ehkä jotenkin polkupyöriin. Okei. Mutta ihan nopeasti tuossa äsken googlettelin. Okei. Sitten tää on aivan ihana tää. Ja sitten tästä huulipunasta ei ole enää jäljellä. Mahtaako olla käyttäjä enää elossakaan? Sen verran vanhaa tavaraa on. Että voisi laittaa nettiin, että onko joku hukannut, että nyt on löytynyt. Nyt on löytynyt, joo. Ja niin löysitkö sä tolle siis jonkun nimen nyt? No en löytänyt. Ei sille. Niin tää on semmoinen samanlainen muki, mistä mainitsin aikaisemmin. Täällä lukee siis toi ei osteta takaisin tai joku, että se ei ole kierrätyskelpoinen ollut silloinkaan joskus vuosikymmeniä sitten. Joo. Ja näistä on itse asiassa 2 eri versiota just noista lasipulloista. Ja nyt lähtee taas meillä lentoon. Noista on sellaista niin kuin tämmöistä röpöpintasta, mikä tää on, ja sitten sellaista niin kuin tasasta lasipintaa, että niitä on 2 eri aikakaudelta. Mutta hei, näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Nyt mä luulen, että me ruvetaan pussittamaan tästä näitä meidän saaliita ja lähdetään, täällä on tosi kuuma ja hyttyset on syönyt ja me ollaan aivan hiestä märkiä ja täällä on tosi kuuma ilma, niin me pistetään tältä päivältä pillit pussiin, mutta kiitos kovasti, että katsoit tämän videon. Ota kanava tilaukseen YouTubessa, jos et ole vielä sitä tehnyt. Ja jos tämmöinen sisältö kiinnostaa, niin jaa kavereille kanavaa ja tykkää ja kommentoi ja näin, niin se tuo sitten sitä näkyvyyttä tuolla algoritmien armottomassa maailmassa niin tälle meidän työlle näkyvyyttä. Ja vielä kerran viimeinen katsaus näihin, niin tämmöinen oli meidän tämän päivän saalis. Ihan hyvä saalis kyllä, jos ajattelee, että kaikki toi on nyt pois tuolta maastosta, niin hyvä me. Mutta ei kai tämän kummempia. Seuraavalla videolla nähdään taas ja näihin helteisen kesälauantain tunnelmiin Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka!